Kyllä me ollaan huolissaan. Todella huolissaan. Se on kasvava trendi valitettavasti. Näitä ilmoituksia tulee 87% enemmän aikaisempina vuosikymmeninä. Se on vain se osa, joka tekee niitä ilmoituksia. Täällä mä näin sen viimeksi. Mut nyt en ole nähnyt. Ainakaan siis 3 kuukauteen. Nehän voi olla mitä vaan. Useimmiten mukeja, kyniä, lautasia, jopa pikkulusikoita. Mä siis ostin ton mukin 30% alennuksesta ja se oli viimeinen. Ja mä oon siis yrittänyt puhua esihenkilöille ja johdolle ja kaikille tästä. Nämä tapaukset harvoin ratkeaa uhrin hyväksi. Sen takia me suositellaan, pidetään ne omat mukit kotona ja käytetään toimistolla pahvimukeja.